Joo, tässä taas. No, ennustuksia vuodelle 2022. Mitähän Lähi-idässä mahtaa tapahtua? Toivon mukaan ei mitään isompaa, mutta valitettavasti siellä on aina ainekset melkoiseen sotkuihin sinänsä. Niin kuin EU:n rajanaapuri ja NATO-jäsenee Turkin osalta sinänsä. Joo, jossa sulttani Erdogan uskoo, että uskonto ja muu vastaava pitää talouden pystyssä. Ja valitettavasti Erdoganin taloussotku on nyt alkanut pahentua, kun inflaatio on siinä, no, 20%. Ja luultavasti pahenee merkittävästi edelleen. Ja sehän tuli valtaan nimenomaan sen takia, kun se aiemmin lupasi, silloin kun se tuli valtaan, että se hoitaa talouden kuntoon. No, nyt se talous on pettämässä alta, että heitetäänköhän se lopultakin pihalle sen takia. Mutta mä vaan pelkään, että Erdoganin kannaltainen tuleva diktaattori, tai diktaattori suoraan, niin ei halua luopua vallastaan helpolla. Se tekee melko pitkälle kaiken pysyäkseen siinä. Ja no, katsotaan minkälainen teatteri vaaleista saadaan aikaan. Tosin, onnistuuko se? Se onkin sitten vähän eri kysymys. Syyria, no, se on kai jämähtänyt jäätyneeseen konfliktiin. Ihmisiä tapetaan, mutta kenelläkään ei ole voimaa vielä pistää niin kuin, no, itseään täysin johtoon sinänsä. Karu tilanne kansalle. Libanon on kanssa vähän siinä tilanteessa, että Iranin sotku, mitä se on aiheuttanut siellä. Eli ryhmittymät on pitää kiinni vallasta samalla kun maa hajoaa kirjaimellisesti ympäriltä. Joo, erilaiset etniset uskonnolliset riidat. Täydellinen korruptio ja muuta. Tavallisella kansalla ei ole mitään. Sähkötkin menee maasta ja veden saanti katkeilee ynnä muita vastaavaa. Eli se maa on niin kuin suoraan sanottuna hajoamassa käsiin. Tietysti tällainen maan hajoaminen ja rapautuminen kestää jonkin aikaa. Tietyt instituutiot pysyy voimassa ja ihmiset kyllä löytää jollain tavalla keinoja selviytyä sinänsä. Mutta se maa kehittyneenä maana, no, se tulee romahtamaan vähän ikävästi sinänsä. Mä oikeasti mietin, jos se päätyy sellaiseen tilanteeseen, että oikeasti voimalaitokset ja muut tulee pidemmäksi aikaa alas. Sitten aletaankin olla ongelmissa. No, onneksi siellä ei tarvitse oikeasti lämmitellä niin kauheasti kuin esimerkiksi Suomessa tai muissa pohjoisissa maissa. Jos sähkö katkeisi, no, siinä vaiheessa kaupunkeihin voi tulla pikkusen kylmä. No, ei se nyt piknik ole siellä muutenkaan sinänsä. Eli aika karu tilanne tästä tämän maan osalta. No, Israelissa, no, siellä on se poliittiset näytelmät, mutta ainakin näyttää siltä, että iso osa arabimaista haluaa tehdä rauhansopimuksia tai ainakin sietää, että ei tulisi varmaan, no, isompia kahakoita sinänsä. Iran on sitten vähän eri juttu sinänsä, koska se sillä on edelleen ne, niin kuin Turkin tapoin, sillä on vähän kuvitelmia entisestä suuruudesta. Ja Iranissahan kaikki uskoo uskonnon voimalla, että meidät on valtuutettu se tekemään. Eli se on sotkeutunut siihen Irakin ja Syyrian ja Libanonin asioihin hyvin vahvasti ja yrittää Israelin kanssa niin kuin esittää arkkivihollisena. Tosin Saudi-Arabia ja muutkin vastaavat on siinä. Tosin kotimainen väestö on vähän riskinä, mutta katsotaan miten käy. Ja näinköhän siinä on se ydin ase, tai no, ydinneuvottelut ei etene. Tekeekö Israel oikeasti iskun? Tukeeko Saudi-Arabia, mitä Yhdysvallat tekee ja muuta vastaavaa? Yhdysvallat ei voi myötäillä, koska silloin yksinkertaisesti Israel tai Saudi-Arabia saattaisi tehdä kunnon iskuja siihen maahan ja sitten tulisi sotkua. Toistaiseksi se on ollut niin kuin kybersotaa sinänsä. Iranissa vähän ongelmia polttoaineen saannissa tai välillä vähän satamien niin kuin tulee vähän katkoja sinänsä. Tietojärjestelmät romahtaa. No. Siitä isompi sota oikein leimahtaisi, niin siitä tulisikin melkoinen sotku. Mutta sama pätee kai Lähi-idän maihin yleisestikin sinänsä. Niin kuin Jemenin surullinen sisällissota sinänsä ihmisiä vaan tapetaan, ja mutta kukaan taho ei ole tarpeeksi vahva tai halukas neuvottelemaan tässä vaiheessa, joten tappaminen jatkuu. Sonat loppuu, sisällissodatkin yleensä siinä vaiheessa, kun kaikki ne, jotka haluaa tapella, on kuollut ja joku voittaa sinänsä. Ja sitten lopulta rauha on yksinkertaisesti tehtävä, koska kukaan ei enää pysty jatkamaan taistelua syystä tai toisesta. Ja sehän on valitettavasti Lähi-idän, no, maiden tilanne tässä vaiheessa. Ne pysyy pystyssä öljyrahalla tai väkivallalla. Ja väkivallalla tai millä tavalla. Saa nähdä, minkälainen tämä romahdus lähtee sinänsä, varsinkin Afganistanissa. Siellähän, no, islamistit tuli valtaan, mutta niiden pitäisi hallita maata. Ja niillä ei ole öljyrahaa. Huumerahaa kyllä on, mutta huumeet on aina paholaisen tarjous. Saat rahat, mutta voi olla, että sun lähipiirissä muuttuu huumenarkkareiksi.
Ja se ei ole kovinkaan hauska juttu. Eikö Afganistanissa on 10% ihmisistä käytä huumeita? Eli se on aika paha huumeriippuvuus maassa siinä, sillä hetkellä. Ja se onkin sitten melkoinen sotku nyt, kun pelätään, että siellä talven aikana tai muita, että ihmisiä kuolisi nälkään. No, ainakin varmaan ruoka-apua lähetetään tai muita pelkästään siitä syystä, että se ei hajoisi se maa sinänsä. Ja ihmiset lähtisivät sieltä niin kuin siirtolaiseksi. Vaikka ne Eurooppaan asti pääsisikään, no, saa nähdä miten käy. Lähinaapurit on ainakin huolissaan, ne ei halua niitä miljoonia ihmisiä omaan maahansa aiheuttamaan epäjärjestystä. Koska niillä on ihan tarpeeksi ongelmia pitää oma väestönsä kurissa. Ja tämähän on Lähi-idän tilanne sinänsä. Yhteiskunnat on siellä epävakaita, ne pysyy öljyrahalla ja väkivallalla kurissa. Mutta kuinka pitkään? Öljyraha rupeaa vähenemään, joten väkivalta on turvauduttava yhä enemmän ja enemmän. Ja no, silläkin on rajansa tiettyyn pisteeseen asti. Ja sit hommasta voi tullakin melkoista sotkua. Ja en tiedä, miten käy sinänsä. Toivottavasti mitään isompaa ei leimahda, mutta jos Iranin tilanteessa tulee jonkinlaista sotkua, no siinä voi olla maailman öljymarkkinat vähän aikaa sekas. Ja jos Venäjän tilannekin eskaloituu samaan aikaan, tai Kiinan, no, sehän onkin sitten melkoinen soppa. Tässä kaikki. Jatkoja.